Haluatko rantalomalle? Kaipaatko kaupunkilomalle? Lomakuumetta.fi. Kaikki matkat yhdestä osoitteesta. Paras sekoitus. Klassikoita ja tyylikkäimpiä uutuuksia. Se tahto, mikä meillä on yhteinen kaikilla puolueilla, että me halutaan saada tämä sote-kuntoon, niin se kyllä kannattelee tässä ja kyllä sieltä löytyy ratkaisu. Uudistuksen valmistelua vetävä keskustan perhe ja... Nej, alltså, för att till exempel när junior-VM i ishockey spelades i Helsingfors, så det här som vi hörde var alltså ska Sankt Petersburg målsång och samtidigt det ryska hockeylandslagets målsång också. Så till exempel när Ryssland gjorde mål i junior-VM så spelades den här låten varje gång som Ryssland gjorde mål också i finalen mot Finland. Men där var det då okej eftersom Finland... No kyllä on, että ihan olen samoilla linjoilla. Samaan huomasin, kun olin siellä parin otteeseen töissä, niin hyvin vahva on tämä kansallistunto ja kansallisidea. Tärkeää on tapahtunut, mutta sitten se teos ei itsessään välttämättä ole niinku sen taiteilijan parhaimmistoon. Sitten siinä tarvitaan joku ulkopuolinen ihminen, joka sanoo, että hei, tämä on sulle tärkeä teos, pidä se siellä työhuoneella ja laitetaan nämä paremmat esille. No kävikö nyt tässä Kirsi-Marjan tapauksessa monta kertaa näin? No mä en ole ihan varma kyllä. Tuo on juuri se, mikä suomalaista ja sveitsiläistä voi yhdistää. Ei ihan helposti tulla iholle, mutta sitten kun pääsee, niin ollaan ystäviä aina. Ehdottomasti, kyllä. Siis mie olen hyvin semmonen... Mä en voi tehdä niin, en voi tehdä mitään. Kun susta laulun kirjoittaa. Kun susta laulun kirjoittaa. Voisin tehdä sellaisia juttuja, onko se toinen oikein? Voisin luvata tähdet ja taivaan, mut mä en tee mitään. Mä haluan niin, ja viedä sun kokeelle kaivaisin. Sä voi tehdä niin, en voi tehdä mitään. Laulun kirjoittaa. Tämä biisi sai ensi soittonsa tänään Uuden musiikin aamuvuorossa Anne Lainon toimesta. Tämä on uutta musiikkia vasta 16-vuotiaalta Lukakselta. Kauniita yhdessä. Kolmas sinkku tuolta nuorelta herralta, jonka debyyttialbumi tämän vuoden aikana julkaistaan. Ja jatketaan ensi soitoilla. Nimittäin Yle X:n taajuuksilla kuullaan seuraavaksi